No niin, eli Audi Q4 sisäilmasuodattimen vaihto. Lähinnä itselle muistilapuksi, mutta voi olla muillekin hyötyä. Eli sehän löytyy täältä. Sisältä se ilmansuodatin ja tämä on se luukku, joka pitää saada auki. Ja se lähtee niin, että tuossa ja tuossa on tuollaiset hakaset, jotka pitää vähän painaa, jonka jälkeen tämä liikkuu alaspäin ja se voidaan siitä ottaa pois. Katsotaanpa, onnistuuko tämä. Eli tosiaan täältä sormet hakasille, nostetaan niitä varovasti ja samalla vedetään täältä ulospäin, jonka jälkeen tämä liikkuu koko luukku tuosta sen verran alas, että se voidaan siitä nostaa pois. Ja sieltä löytyy se ilmansuodat, joka vaan vedetään ulos, laitetaan uusi. Sen jo ehdin tässä tekemään, eli siellä on aivan uusi ilmansuodatin. Ja takaisin laittaessa oleellista on laittaa nämä täällä olevat urat, jotka löytyy molemmilta puolilta näiden ulompien muovien ympärille. Eli katsotaan, onnistuuko yhdellä kädellä. Eli tuohon suunnilleen oikealle paikalle, urat paikalleen. Työnnetään vähän ylöspäin. Noin, se on vielä alhaalta irti, mutta ylhäältä paikalla. Ja sitten painetaan tämä alhaalla olevat hakaset kiinni. Se on siinä.